Hauki on kalaa. Hauki on kalaa. Hauki on kalaa. Hauki on kalaa. Hauki on vireää. Hauki elää vedessä. Hauki on petokala. Näin Wikipedia osaa meille kertoa. Hauki pitää ihmiskuntaa pilkkanaan, se on sen nukkeen mestari, josta laulussa kerrotaan. Hauella on myös tapana mennä päin punaisia valoja. Voi ei, se on hauki, jonka leuat ovat auki. Hauen maa on kotina paha. Hauki suunnittelee maailman loppua huolella, sen salainen tukikohta on kun pimeällä puolella. Siellä se säilöö kirjaston kirjoja, joita se ei koskaan palauta. Hauki huvittelee kaatamalla taloja, sen jäljiltä on tuhottuna suuria pinta-aloja. Hauella on myös kantele, mut ei puusta, se teki sen Väinämöisen leuka muusta. Hauki pani ja sinutkin nappaa, ja koko ihmiskunnan se varmasti tappaa. Hauki tulee ja näkee ja voittaa, meille kaikille tuomion päivää nyt koittaa. Onko sittenkään hauki on kalaa? Vai onko sittenkään hauki on kalaa? Vai onko sittenkään hauki on kalaa?